Southson and Grind. Nyt ruvetaan todellakin grindaan pokeria. Mulla on selvä suunnitelma, mitä mä rupean noudattaa tässä. Rolli on 77,52. Ostettiin 7 dolsun pöytään. Grindataan kahteen hunttiin, jonka jälkeen mä alan yhdestä tablesta siirryn kahteen pöytään, eli multitablaan niin sanotusti. Ja syy siihen on se, että sit mä tiedän, että mä oon jälleen kerran sillä tasolla, mä oon ollut tauolla ja silleen palannut tähän pokerin äärelle. Niin sit mä tiedän, mä pääsen 200, saavutan sen virstan pylvään. Näitä lyhyen ajan ja pitkän ajan tavoitteita pitää asettaa, kun mä käyn kerään sen karamellin, 200 dollarsua. Sitten mä voin mennä multitableissa, mä voin ottaa kahta pöytää auki, jonka jälkeen se hieman nopeutuu vielä. Te pystytte seuraamaan Sharkscopeista mun kehitystäni koko ajan. 500 dollariin seuraava virstanpylväs. Ja sen jälkeen vasta tason nousu tästä 7 dollarin tasolta, missä mä tällä hetkellä pelaan. Alright. Sen jälkeen mä en tiedä. Mä en sen pidemmän ajan tavoitetta tähän laita. Tämä on vaan mielenkiintoinen projekti, minkä mä oon aloittanut YouTubeen kanavaa. M Grind, tervetuloa seuraan. Peace. M Grind ottaa tila haltuun, kutospari. Me lähdetään hakemaan sitä settiä. Se on karamellinen setti, kun se tulee. Se on nimittäin 666. Pelon luku. Lähdetään työstä. Okei, vitsi. Mut me löydään tänne tosiaan 3 kertaa BB. Toki. Koska me ollaan lämmin sydämisiä yksilöitä. Näinhän se menee. Kutone. Ei jos. God damn it. Se oli limppi. Ja nyt sinne lyödään potillinen. Se on helppo kippi. Ei tullut pelon lukua. Alright. Muutettiin sinne minimikorotus Agulla. Me jatketaan tähän. 260. Varmaan 260 vaan. Otetaan se potti. Kerätään potti. Unelmien floppi lyödä ryöstääkseen potin. Sen me teemme. Ja sieltä tulee... Seuraavaksi tulee joutsen pari. 2 joutsenta. Ja näillä on taas sama periaate, mistä mä itse tykkään tämä... Tänään. Ahaa, nyt tulee niin iso korotus, että mä en jaksa kakkosparia edes pelata. No niin, jos me saadaan sitten uuteen kestä tommonen mielenkiintoinen hauska offari KQ, joka mä tykkään itse pelata. Miksei löisi 3x? Tommonen pariskunta tulee, vähän eri parin pariskunta. Ja siellä ei ole positiossa, ja maksuja tulee joka suunnasta. No, mielenkiintoista. Tehdään mielenkiintoista pelistä. Siitähän me tykätään, kun show-henki säilyy. Ja ei mitään tule. Ei niin mitään. Liian multivei, että lähtisin ensin yrittää nyt tällä hetkellä ryöstöä. Se on liian epätodennäköistä. Multivei. Se voi olla vaikka settejä vastassa nyt. Voi vaikka ollakin. Tuollainen oikein heikko korotus tulee. Ei kannata yrittää. Nyt ei kannata yrittää. Tää ei oo se hetki. Kun lähtis buffailee. Okei. Okay. Cool. Let's see the hand. Ja sieltä tulee korkea korotus. Ethereum. Mistä olin? Kyllä se ei varmaan setti on jollain nyt. Mulla on semmonen kutina. Pahasti semmonen kutina. Ei edes oo, mutta suora. AA-ta vastaan. Katotaas nyt vielä. Miten kaveri pelaa S-pari? Eli siis maksaa vaan. Ei näin. Toi alkupeli. Tää on floppi. Ja suora. Syökö? Jatka. Arususi jatkaa. Silloin ylipari. Suora kaataa.
Saisiko sitä, ei kannata korottaa sitä. Toi väri mua vähän kuumottaa tuo. Mä valitettavasti joudun nyt korottaa. Jos ei sillä oo mitään, niin... Se kippaa, sitä mä meinaan just. Se vaikka sillä AK todennäköisesti. Jotain sen tyylistä. Okei, peace. Palataan vielä siihen... Siihen käteen. Voinko katsoa, miten se tää S-parin pelaa. Sitä on niinku niin kusessa, ai ai. Kolmeeksi. Tolleen mä sen tykkään kirjoittaa. Joo. No tee vähän. Tee vähän ylös. Ja siellä on taas S-pari. Muistankin kattoo. Miten kaveri pelaa S-parin siellä? Limppaa! Open limppi! Ja sit se on 25-50 jo. Jokaisen on sen nopeasti. Väliaikatietoa vaan katsoa tässä merkkigraafista. Mulla on itellä sille, että mä pikkusen ton keskiarvostakin alla. Ja mut siellä on tosiaan mä tätä arosuutta on vähän silleen surkutellut ja kattelin IGT:llä. Se on muistaakseni miinus 900 dollar sun pelaaja, että Sarskalupin kautta sen näkee. Mut tota, mitä siihen nyt sitten? Mä en tarvitse sen kummempia johtopäätöksiä tehdä. Todennäköisesti jollain on peliriippuvuus. Oh, sori, sori. No nyt on taas jotain tekeillä. S5 Big Blindi. Mitä minä teen? Vittumainen käsi. Big Blindi. Limppiin rankastaan. Rankasti limppaajaa. Itse asiassa kuretetaan vähän ylittekin to. Ja odotetaan tietenkin kippiä. Ja näin se menee. Se on siinä. Ja jälleen kerran meillä on joutsenet. Joutsenpari valjakko. Mä itse asiassa yleensä mä en tekis tämmöstä pelityyliä, mutta mä oikeastaan kokeilen limpata. Mä en ikinä open limppejä, taikka niinku yleensäkään limppisuorituksesta tykkää. Flipflopilla. Mutta tästä tuli helppoa ja halpaa, että why not? Ja helppoa. Some crazy action here. Sieltä tulee se all-in, niin mulla oli täällä 25 suittari. Sieltä avattiin mini-betsillä. Sieltä tulee race. Crazy races. Let's see. K5, what the motherfucking fuck? Hei, sinne sitten mitä, heippa sulle vaan. Taisi olla humalassa tämä. Kai nyt on lauantai-illan meiningit ihan selkeästi. Joo, hei jumala. Chips in, hope for the best. Best of the best to happen. Mutta ei kyllä kaveri ei tarvitse maksaa. Kyllä se ottaa tunteisiin, kun se kestää. Ja se kestää. Voi voi. Me nyt sitten odotellaan sitä kättä, millä me päästään kans vähän actioniin mukaan. No nyt se rupeaa olemaan tää loppupeli hyvinkin hektistä. Tää on tätä Aalin foldia ja mulla oli Big Blindiin äsken. Jouduin kippaan roskakäteni, joka oli 60, se nyt oli. Kyllähän se oli. Ja sieltä tulee jo sitten vähän päällekin lyöntiä. Täällä on varmaan kohtuu vahva käsi. Jep, flipataan. Se alkoi aina voita. Nice. Voitti tällä kertaa. Pöytä pariutui kahdesti. S2. Tää voi olla se mun käteni nyt. Ei ole. Mä todennäköisesti jos olisi kipannut, niin mä olisin varmaan pistänyt all in, niin ihan vaan blindien ryöstämiseksi. Ja sieltä tulee all in. All in. Pitäisikö, mä, se voi olla, että ihan siis piruuttani pelaan tän sillä tavalla, että no, siinä joutuu kyllä riskin ottaa. Nyt siinä kävi silleen, että päästään nelin peliin.
keskittynyttä peliä. K4, minikorotus. Pitäisikö kunkkuhai puskee? Pitäisikö ottaa floppi? Pitäisikö ottaa floppi? Mä saan hyvät otsit. Mun nelonenkin. 86. Jos mä lyön itten 400 tohon riskillä. Onkohan se paikka? Yes, koska tuli tsekkas jo. Ei. Miks se makso? Mitä se yrittää? Aa, sillä on, onko sillä oikeesti? Sillä on oikeesti käsi. Se tsekkas. Sillä on tosi vahvaa, koska se tsekkas mulle. Voi voi. Ei se muuten puskis, mä oon biitattu. Paskasäkä. No mä otin riskin itte. Mä otin tietoisen riskin. Nyt mä oon kyllä erittäin huonossa tilanteessa. Guji on allin. Hyvä käsi. Toivottavasti ei oo ässät makselee. Luuletta makselee jollain huonommallakin. Mä se sitä miettii nyt. Kahden vaiheilla. Silloin varmaan aika roska käsi itsellä, koska miettii niin kauan. Voisi olla vaikka K6. Agu, voi voi. Voi minua. Kävi säkä. Ei käynytkään, kun veti värin vielä. Alright, ei mitään, peace out. Tää oli hyvä turnaus kuitenkin. En päässyt rahoille ihan, mutta tästä on hyvä jatkaa. Peace!